koko aika pysähtys ja kaikki odottaa tätä maagista hetkeä. Tämä laji kuitenkin tietyllä tavalla sen takia, että yksi virhe maksaa varmuudella kilpailun voiton. Tässä täytyy olla täydellisen hereillä. Tämä hetki on jotakin semmoista, mitä aina maailmanmestaruuskilpailuissa kyllä ensisijaisesti odotetaan. Usain Bolt, 8-kertainen maailmanmestari, 6-kertainen olympiavoittaja. Silmin nähden näyttää mies rauhalliselta. Aivan varmasti sydän pamppailee jokaisella miehellä tällä hetkellä lähtöpaikalla. On sitten ulkoinen olemus mitä hyvänsä. Ihan varmasti se leposyke on nyt aivan jotain muuta kuin aamulla herättyessä. Tässä on ihan mieletön määrä lähihistoriaa, pikajuoksun lähihistoriaa tällä hetkellä seisoo viivan takana, kun ajatellaan, että siellä on Justin Gatlin, siellä on Tyson Gay, siellä on Usain Bolt, siellä on Asafa Powell. Todellisia gladiaattoreita viime vuosilta maailman mies pikajuoksussa. Toki siellä on varmasti isoja tahrojakin näiden miesten puserossa. Historia pitää sisällään monenmoista, mutta tässä hetkessä katsotaan juuri tänä iltana, kuka tähän on latautunut parhaiten, kuka tässä hetkessä on nopea. Nyt eletään tässä hetkessä ja jännä nähdä. Bromellin veto, 20-vuotias kaveri radalla 3, DeGrasse samanikäinen radalla 9. Ja vielä Vico, 23-vuotias, joten on nuoria haastajia tähän sopivasti tähän keitokseen. Siinä vielä vähän faktaa. Usain Boltin maailmanennätys. Sen hän rullasi upeasti Berliinissä 6 vuotta sitten. Tässä osallistujat. Vico, Sue, Rommel, Roaches, Bolt, Gay, Gatlin, Powell, DeGrasse. Maailman nopeimmat miehet viivalla. Kaikki radat käytössä. Vico, siellä on nyt vedetty tuo turkoosin värinen polvituki siihen. Tässä näin Jimmy Vico. Kärsinyt tosiaan vammoista liiankin kanssa. Siinä näette alkuerissä 9.92. Välierissä 9.96, tällä kaudella 9.86. Kiinalainen Bing Tiansu kohta viikon päästä mies täyttää 26 vuotta. Hän on kiinalaisten sankari jo nyt. Hän on juossut tuonne Kiinan ennätyksen 100-osan alle 10 sekuntia. Paineli sen myös tuossa välierässä ja sen se vaati, ei yhtään hitaampaa. Bromell tässä, 20-vuotias, alkuerissä 9.91 ja välierissä sama aika kuin Suulla ja Vicola. Tässä Bromell. Tilasto 3, tällä kaudella 9.84, se on myös miehen ennätys. Roaches tässä, 30-vuotias pantapää. Tilasto 5, 9.86. Juossut siis yhtä kovaa kuin Jimmy Vico tällä kaudella. Välierissä 9.86. Usain Bolt! Uskaltaa katsoa, hymy tuli ja alkaa sitä showta tulla tässä. Usain Bolt 9.96 kompuroinnin jälkeen välierässä. Hämmästyttävä urheilusuoritus, nousta takamatkalta vielä. Ja Tyson Gay tässä. Alkuerissä vielä, ei tarvinnut ihan kaikkea paukutella peliin. Välierissä 9.96, 33-vuotias Osakan kisojen maailmanmestari. Tilasto 7, 9.87 ajallaan. Justin Gatlin, katsokaa, alkuerissä 9.83, välierissä 9.77. Varmuus, tasaisuus ja samat eleet jälleen kerran tuossa lähtöpaikalla. Maailmanmestaruudesta kulunut 10 vuotta, olympiavoitto tuli Ateenassa. Sitten Asafa Powell, 32-vuotias, henkilökohtainen maailmanmestaruus puuttuu. 2 kertaa ollut pronssilla ja lukemattomia kertoja lähestulkoon alle 10 sekunnin ennätys 9.72. Tällä kaudella tilasto 2 9.81 ja välierissä 9.97. Jokainen mies paineli ja jokaisen piti juosta alle 10 sekuntia yltääkseen loppukilpailuun. Tässä nuori kanadalainen Andre DeGrasse. Ehkä ei ole vielä DeGrassin päivä, mutta hän on jossain vaiheessa valmis näyttämään muille kantapäitä. Ja välierissä 9.96 Yhdysvaltain yliopistomestari. Siinä miehet esitelty.
Stadionilla odottava tunnelma kohta räjähtää. Justin Gatlin radalla 7. Todella vakuuttava, raudan luja. Usain Bolt voittanut kaiken. Tuleeko vielä pottiin lisää? Valtavan voitonhaluinen urheilija. Radalla 5. Vico, Sue, Rummel, Roaches, Bolt, Gay, Gatlin, Powell, DeGrasse. Siitä lähtö. Terävästi lähtee Gatlin. Ja sieltä lähtee Bolt. Kiristää tiukasti. Kiihdyttää. Gatlin kuitenkin ykkösellä. Tuleeko Bolt vielä? Bolt tulee ja voittaa. Gatlin 2. Bolt tulee rullaa. 9.79. Siinä on maailmanmestari. Bolt näytti jälleen. Ja nokitti tässä. Startti ei ollut niin hyvä kuin Gatlinillä. Gatlinin terävyys tiedettiin. Hän lähti sieltä kuin tykin suusta. Ottaa MM-hopeaa. Ja lopussa tuli Bolt ohi. Justin Gatlin, Usain Bolt kiihdytti lopussa ohi. Tässä on voittaja. Kauden parhaillaan 9.79. Kunkku on tässä. Suorastaan keisari. On yleisurheilun aatelinen. Jamaikan Usain Bolt 9. maailmanmestaruus. Gatlin, joka on hallinnut tätä etusuoraa tämän kauden ajan lähes mielin määrin. Hänet jallitetaan tässä näin. Usain Bolt otti omansa jälleen. On mieletön kilpailija, on raudan luja kilpailija. Ei voi muuta sanoa. Usain Bolt. Wow, 9. maailman mestaruus. Vanha totuus, mestaria on vaikea voittaa ja mä väitän vieläkin, että Bolt ei ole ihan parhaimmillaan. Ei ole ihan siinä tikissä, missä näitä mestaruuksia voittaessa aikaisemmin on ollut, mutta se riittää, on henkisesti todella vahva. Nyt ottaa sen tarvittavan lähdön ja kun Gatlin näkee, että ei pääse eroon päällystakista, niin kipsaa pikkusen. Tää ei ole Gatlinin kauden parhaita juoksuja, se on lähelle sitä, mutta se ei ole sitä priimaa, mitä vaaditaan, jos tämä mestari menetään suistaa raiteilta. Tilanne muuttui, kun tultiin tähän paikkaan. Tilanne muuttui, kun tultiin tähän linnun pesään. Paineet olivat todella kovat ja kovaahan Gatlin meni. Hänellä onnistui tuo startti, mutta aivan vastustamaton oli Usain Bolt tässä lopussa. 9.79. Sadasosalla voittaa maailmanmestaruuden. Gatlinin aika 9.80. Rummel Yhdysvalloista 9.92. Rummel ottaa pronssia. DeGrasse jakaa sen tällä hetkellä DeGrassen kanssa. Kyllä, DeGrasse ja Rummel 9.92. DeGrasse tulee aivan varmasti. 20-vuotias kanadalainen on hyvin lähellä jo kärkeä, on hyvin lähellä, mutta ei vielä sitä kirkkainta. Jamaikalainen Usain Bolt on kyllä salaman nopea. Se ripaus, sitä rentoutta siitä Gatlinin juoksusta upu siinä vaiheessa, kun tämä kisa muuttui kilpajuoksuksi. Gatlin on juossut keulilta niitä rentoja vetoja. Eihän tää huono, erittäin miehekäs suoritus häneltä tähän paikkaan, mutta se ei ole riittävä. Tässä se vielä ei ole riittävä. Bolt pääsee tässä lähdössä hyvin mukaan ja Gatlin ei pääse irti ja sen jälkeen alkaa kilpaa juokseminen. Normaalistihan Bolt nousee tässä maksimivaiheessa selkeämmin eroon. Nyt on vastus niin kova, että ja Gatlin menee yliloikalle tässä. Seurasin Boltia tuossa finaalissa noin viimeiset metrit, enkä huomannut tätä, että Gatlinillä alkaa juoksu kiertymään yli, joka on selvän yliyrittämisen merkki. Jos tuossa olisi pystynyt pitämään asennon ja juoksu rentona, niin olisi ylittänyt maaliviivan ennen Boltia. Ei pystynyt, se on se pieni henkinen ripaus, joka tässä olisi tarvittu ilman muuta. Ja tuossa taustalla tulee tämä parivaljakko, joka ratkoi yliopiston mestaruuden USAssa tuossa juhannuksen alla ja parikymppiset Rummel. Ei, ja jakavat pronssimitalia Gatlin. Ne juoksu hajoaa tuossa viimeisillä metreillä todella selkeästi. Bolt tulee 44 kilometriä tunnissa parhaimmillaan 2,6 metrin askeleella. 196 senttiä vartta ja kengän koko 13. Näillä numeroilla sieltä jyrätään ja
ohittaa Gatlinin, joka varmasti on pettynyt suoritukseensa. Se ei ollut niin ehjä. Palapelistä puuttuu se viimeinen palanen, mikä koko kauden on siellä kuitenkin ollut. Ja nyt ratkaisevalla hetkellä sitä ei ollut. Bolt, Gatlin, Brummel, DeGrasse. Brummel, DeGrasse molemmilla aika 9.92 ja näin ollen DeGrasse parantaa tässä finaalissa ennätystään 3/100. Rogers 5. 9.94 ja sitten 3 kaveria 10 sekuntiin. Tyson Gay, Asaf Powell, Jimmy Vico ja Big Tiansu, kiinalainen 10.06 jätettiin tässä loppukilpailussa 9. sijalle. Ilman muuta täytyy todeta, että pettyneiden miesten kerho löytyy tuolta Tyson Gay, Asaf Powell, Jimmy Vico osastosta, jotka juoksee tasan 10 sekuntia. Tuulihan oli -0,5, jos sen kerkesi tuossa kuumassa nopeasti katsoa. Pieni vastatuuli käytännössä tyyneen juostu finaali. Bolt teki tarvittava, mikä on niin turhamaisen tuttua kyllä tämän kaverin kohdalla, että tarvii olla ilmeisesti selvästi parempi ennen kuin Boltin pystyy voittamaan. What do you say, man? Usain's the best, and that's the way. Siellä Tapsa saa uusia kavereita ja kenties tuo nuori mies siitä imee sellaisen innostuksen, että on jonain päivänä vielä yhtä nopea tai edes lähes yhtä nopea, niin silloin puhutaan todella vikkelästä kaverista. Ja tässä vielä kertaalleen tuossa näette, kuinka vastustamattomasti Usain Bolt tulee ja 100% pesee Justin Gatlinin. 20 metriä ennen maalia Gatlin lyö, juoksu kiertyy yli ja alkaa jalka tulla juoksukulkua vasten, jolloin se tulee jarruksi tonne alle ja loppu on Gatlinin kohdalla selviytymistä. Se on kenties just se hetki, jossa mieleen välkähtää ensimmäisen kerran, että mä voitan tämän kisan. Ja sitten juoksu hajoaa ja Bolt mestarin lailla pitää ton oman forminsa ja juoksu rentona. Hän osaa nämä kilpaajuoksut, vaikka ei ole kyllä kovin tottunut tähän tilanteeseen, että siinä vierellä joku tulee. Bolt on ehkä maailman paras ylivoimaisesti siinä, että kun hän ei ole kaikkein paras lähtijä, niin täältä takaa tulemiseen ja siinä, että hän osaa juosta oman juoksunsa, vaikka siellä on etuviistossa joku. Hän ei erehdy tähän yliyrittämiseen eikä kilpaa juoksemiseen. Hän tekee oman suorituksensa ja toivoo sen riittävän ja näköjään se riittää kerta toisensa jälkeen. Korvien välissä aivan Ehkä tässä just omanlaisensa on palikka. se, että Justin Gatlin näin kokeneena urheilija ei vieläkään tavallaan hallitse tätä paikkaa, tätä kovaa tilannetta, vaikka niitä oppirahoja on maksettu, niin silti yhä edelleen tämän kaltainen virhe tältä kuitenkin eittämättä huippusprinteriltä. Mieletön henkinen kantti ja suoritus pysyy kasassa. Tuokin kuvakulma on nyt hyvin veikeä tuosta ylävinkkelistä. Ja tälle miehelle tuntuu kaikki olevan mahdollista. Usain the Great, ei siitä mihinkään pääse. Kaikkien aikojen paras sprinteri todistaa täällä jälleen oman suuruutensa jamaikalaiskannattajien edessä. Niin, jotkut epäilivät myös sitä, että pystyykö Bolt täällä kilpailemaan omalla tasollaan. Ei tietenkään ole ihan sellaisessa lennossa, mitä oli 6 vuotta sitten. Ei maailmanennätyksiä voi joka vuosi takoa uusiksi, mutta hän sanoi täällä jo ennen kisoja, että I'm ready to go. Ja tässä se nähtiin. Hän on ollut sitä, mutta tämäkin päivä on hänelle ollut hyvin kaksijakoinen, melkein kompastuminen välierässä, sieltä kuitenkin nousu ja tässä ehjä veto. Ei säikähtänyt Gatlinin tiukkaa starttia, vaan lopussa pyyhkäisi 100% ohi. Ja nuoret miehet Trayvon Bravo, Andre DeGrasse jakavat pronssimitalit 20-vuotiaille kavereille, jotka tulevat vääjäämättä jonain päivänä nousemaan sitten sinne korkeimmallekin korokkeelle. Usain Bolt täytti perjantaina 29 vuotta. En tiedä kuinka pitkään jatkaa, mutta ei varmaan ihan ikuisuuksia sentään, vaikka se voiton tahto, se on todella kova tällä miehellä. Aina on nälkä voittaa, olla ykkönen. Hän nauttii tästä tilanteesta nyt ja se hänelle sallittakoon. Hän pitäisi täällä varmaan tämän väen stadionilla vaikka kuinka pitkään. Osa on jo lähtenyt pois
kun se on lähtenyt täältä kotiin, ovat nauttineet tietysti tästä tunnelmasta, minkä Usain Bolt ja kumppanit tuossa